Armoa ja rauhaa teille, Herran rakastetut. Terveisiä Kenian rannikolta. Olen siellä vielä vaimoni kanssa aika aktiivisesti mukana, vaikken muuten niin etänä, niin kuin nykyään on monien tehtävien suhteen, niitä on etäistetty, mutta sydämemme on siellä. Voin ilokseni kertoa, että evankeliumis etenee siellä. Joulupäivänä kastettiin 30 henkilöä siellä, missä Ramadan työskentelee. Ramadanhan on teille monille tuttu, onhan hän vieraillut tässä seurakunnassa Abbasin kanssa aikoinaan. Ja sitten Abbasin alueella on herätystä, siellä on syntynyt uusia uskovia ryhmiä ja siellä toiminta jatkuu edelläkin kylällä, kun sinne evankeliumistiimi meni, niin siellä 12 ihmistä antoi elämänsä Jeesukselle. Ja tämä, että nämä ihmiset on pääasiassa muslimeja, jotka kääntyy Jumalan puoleen, ja nämähän on molemmat, sekä Ramadan että Abbas, he on entisiä muslimia, toinen heistä entinen moskeja imani. Ja kun hän tuli uskoon, niin syntyi herätys, ja tuo samainen moskeja, jota Abbas oli aikana ollut rakentamassa, niin se jäi aivan tyhjilleen, että Jumala tekee edelleenkin ihmeitä, kun evankeliumia julistetaan, ja se saa mennä eteenpäin Jumalan suunnitelmien mukaan. Itse asiassa mun olisi pitänyt olla parhaillaan nyt Keniassa, mutta olen nyt täällä. Olen etänä Keniassa, sillä Fulkospelin johdon kaksi päähenkilöä, arkkipiispa ja sitten hänen kakkosmiehensä, ne vieraili tässä kevättalvella meillä ja he esitti pyynnön, että olisin osallistunut Fulkospelin vuosikokoukseen. Fulkospelhan on nykyään noin 2,5 miljoonan jäsenen kirkkokunta. Sitten olisi ollut myöskin kysymys, että olisin ollut konferenssipuhujana ja siellä konferensseissa sitten, mitä Fulkospeli järjestää, on väkeä monta kertaa enemmän, mitä me voimme ajatella. Siellä voi olla jopa 10 000 ihmistäkin paikalla. Mutta nyt on tilanne se, että olen täällä ja rukoilen, että Jumala saa siellä toimia auttaa edelleenkin. Mutta ennen kuin varsinaiseen puheaiheeseeni alan, niin pyydän, että kuuntelemme yhden laulun, joka mielestäni aika oleellisesti liittyy tähän puheaiheeseen. Juho Saini. Mä olen kaltaa kulkumatkalla, täällä ajan meren alloilla. Miksi sitten kiinnittäisin silmäni katovan maailman aarteisiin? On päivä iltaan kallistunut jo, oi Herra, kohta saavukoon. Rakkautes kannattamana vain, urteni kestää myrskyisain. Ei pelätä, mun tarvis ole lain, kun Jeesus on mun purressaan. Oh, yeah.
Jeesuksesi, ohjaajaksi Jeesus mestari. Hän tahtoo pelastaa sun sielusi, verellään pesee syntisi. Niin, siinä lauloi Juho Sainio ja Erkki Ahonen. Teille varmaan monille tuttu laulu, jota aikoinaan he lauloivat. Meitä täällä elon aalloilla matkaajia muistutetaan erilaista asioista aina. Ja tämähän on kautta kulkumatka meillä. Toisilla vähän pidempi ja toisilla lyhyempi. Onneksi yksikään meistä ei he tiedä sitten, että paljonko on päiviä, vuosia tai kuukausia jäljellä. Mutta se on Herran tiedossa. Mutta kaikkein tärkeintä on se, että elämme hänelle ja että hän saa olla meidän purressamme johtamassa, jolloin matkanteko ja päämäärä on tahatusti turvallinen ja hyvä. Lentokone voi joutua äkkiä myrskyn käsiin ja on joskus ollut koneessa, kun se kone alkaa ravistaa sitten. Toiset sanoo, että on ilmakuoppia ja toisinaan on mikä trompi siellä sitten onkaan. Joo, se lentokone joutuu ja toisinaan käy niin onnettomasti, että kone syöksyy maahan ja matkustajat sen mukana menehtyvät. Samoin on laivan kanssa, kun laiva joutuu suureen myrskyyn, olihan se Titanikin aikanaan uppoamaton sen tiedon mukaan, mikä silloisilla rakentajilla oli, mutta niin se vain upposi, kun se jäävuoreen törmäsi. Meidän elämäämme kohtaa ajoittain yllättäen sellaisia asioita, joihin me emme ennalta ole osanneet varautua. Tapahtuu niin kuin tavataan sanoa, se tuli puun takaa yllättäen. Ja tarkoitukseni on vähän katsella meille tuttua Raamatun henkilöä tai pariakin heistä ja sitten vähän myöhemmin opetuslapsia niin, että voimme nähdä, mitä he ovat kokeneet ja miten heidän elämämme on äkki yllättäen muuttunut sellaiseksi, jota he ei varmaan koskaan olisi kuvitelleet tapahtuvan. Kun valmistelin tätä puhetta, niin eräänä yönä mulla tuli nousta ja niin voimakkaasti tämä aihe sydämelleni, että en uskaltanut siitä lähteä lipsumaan niin sanotusti, vaan ajattelin, että koska Herra on se, jonka sanaa julistan ja joka antaa sitten siihen avun ja voiman tämän tehtävän suorittamiseen, niin paras olla kuulijainen. Avataan Jobin kirja ensimmäinen luku ja luetaan sieltä alkuun muutamia jakeita. Tämä on varsin laajapohjainen ja paljon sisällään pitävä Raamatun luku. Ja tässä otsikko kuuluu Job ja hänen perheensä. Uusimaassa oli mies, jonka nimi oli Job. Hän oli nuhteeton ja oikea mielinen ja pelkäsi Jumalaa ja karttoi pahaa. Eli puhutaan henkilöstä, joka oli Uusimaassa nimeltään Job, ja hän pelkäsi Jumalaa ja karttoi pahaa. Voidaan sanoa, että aika hyvät mainoskriteerit, jos näin voi sanoa, Jobista Raamattu antaa. Ja hänelle syntyi 7 poikaa ja 3 tytärtä. 10 henkinen perhe oli Jobilla, mutta ei siinä vielä kaikki. Job oli vauras mies, hänellä oli ystäviä ja hänellä oli arvovaltaa sen ajan yhteisön keskellä, jossa hän eli. Mutta kun hän tunsi tämän nuorison ja lapsensa, niin hän pyrki kaikin mahdollisin tavoin antamaan heille hyvät elämän ohjeet ja eväät. Ja sitten täällä luemme näin muun muassa.
Aina kun pitopäivät olivat kierroksensa kiertäneet, Job lähetti pojille sanan ja pyhitti heidät. Varhain aamulla hän nousi ja uhrasi polttouhreja yhtä monta kuin poikia oli. Job näet ajatteli, etteivät poikani tehneet syntiä ja sydämessään sanoneet hyvästit Jumalalle. Näin Job teki joka kerta. Sitä en tiedä, miksi ei tässä puhuta tyttäristä mitään, vaan puhutaan pojista. Mutta sehän ei ole minun asiani arvostella sitä, mutta se, että Jobin isä oli huolehtivainen lapsistaan ja hän pyrki vaikuttamaan kaikin mahdollisin tavoin, etteivät hänen lapsensa kääntäisi selkäänsä Jumalalle. Aika erikoinen ilmaisu, eikö vain? Mehän olemme nähneet sen, että jotkut ihmiset kääntää selkänsä Jumalalle ja jotkut jopa alkaa kiukuttelemaan Jumalalle, kun heitä kohtaa joku yllättävä elämässä kielteinen asia, jota he eivät niinkään olisi toivoneet elämänsä tulevan. Ja niin käy Jobille, että hän menettää kaiken omaisuutensa, hän menettää kaikki lapsensa. Yksi toisensa perään nämä onnettomuudet häntä kohtaavat ja aina tulee yksi henkilö, viestin tuoja, jolla on huonoja uutisia. Sanotaan, me tavataan sanoa, että se on Jobin postia, kun tulee huonoja uutisia. Ja nämä uutiset kohtasi Jobia kerta toisensa jälkeen. Siellä meni lapset, siellä meni talo, siellä meni karja, yksi toisensa jälkeen. Ja loppujen lopuksi sitten Jobin vaimo sanoo sitten Jobille sen, mitä ei nyt olisi ollut ollenkaan niin kuin odottanut, että aviopuoliso olisi siinä vaiheessa niin kuin kääntänyt selkänsä miestään kohti, vaan olisi ollut tukena ja auttajana. Mutta tämä vaimo sitten sanoo, että miksi sä Jumalaa kunnioitat, kiroe Jumala. Mutta Job sanoo sitten siellä, että enkö minä ottaisi Jumalalta hyvää ja pahaa. Eikä Job tehnyt tässä missään kohtaa syntiä Jumalaa kohtaan, eli ei katkeroitunut Jumalalle. Jotkut sanovat, on kuullut sanottavan, että hän katkeroitui niin Jumalaa kohtaan, ja kyllä Jumala kestää sen kiukuttelun. Kyllähän Jumala sen kestää varmaankin, mutta ei se Jumalalle mieluista ole, jos hänen lapsensa alkaa kiukuttelemaan ja kääntää selkänsä hänelle. Mutta Jobilla oli kolme ystävää. Kyllä hänelle niitä varmaan enemmänkin oli. Sanotaan, että hädässä ystävä tunnetaan. Ja niin näytti Jobin kohdalla olevan, kun Job oli sen kaltaisessa hätätilassa. Oli mennyt lapset, omaisuus, kaikki ja loppujen lopuksi terveyskin. Niin, että Job siellä ruukun siruilla kaapi itseään, kun hän oli täynnä paiseita. Voidaan ajatella, se oli todella kivulias ja säälittävä tilanne. Näitä kiputilojahan meillä ihmisillä on sekä fyysisiä että sisäisiä henkisiä. Ne ulkoiset kiputilat helpommin näkyvät, mutta ne sisäiset henkiset kiputilat, ne monasti peittyvät ja ilmenevät sitten erilaisina toimintana, erilaisena käytöksenä ja niin edelleen. Voin sanoa, että kyllä muakin on tämmöiset kielteiset asiat elämässä aika monelta kantilta kohdanneet. Ensimmäisellä työkaudella Marjatan kanssa joudumme rosvojen käsiin. Ulkoista omaisuutta meni, mutta fyysisesti säilymme hyvin niin, ettei meille tullut edes kolhuja eikä mustelmia. Mutta sitten viimeisellä työkaudella kävi vähän huonommin sitten, kun joudumme jälleen rosvojen hyökkäyksen kohteeksi. Ja saimme sitten sekä sisäisiä että ulkoisia kolhuja.
niin siitäkin selvittiin sitten, mutta se oli mulle aika kova juttu. Marjatta puhui siitä, sanotaan niin kuin Runeberg, tänään on Runebergin päivä, niin sanon sen tähden, joka kerran se puhui ihmisille, kun se tapasi sen, niin mä sanoin, että eikö sä nyt ole sen niin monta kertaa sanonut jo, että mitä sitä samaa asiaa täytyy aina toistaa. Mutta mä olen taas toisenlainen, jonkun verran erilainen hänestä. Sisään sulkeutunut Reijo sanoi kylläkin, että me täydennetään toinen toisiamme siksi, että me ollaan niin erilaisia. Ja sitten kuluu aikaa niin kauan, kun mä sanoin, että mä en mene siihen taloon koskaan enää, enkä nuku siinä talossa, jossa tämä ryöstö ja pahoinpitely tapahtui. Mutta kun sitten kuitenkin menimme Keniaan ja sitten Kenian silloinen johtaja Samuel Muridzi sitten oli järjestänyt niin, että olimme tuossa talossa sitten ja yövyimme siinä, kun hän oli järjestänyt kokousohjelmaa sinne. Sitten illalla mä kuljeskelin ja kattelin kaikki paikat, ovet ja ikkunat, mistä oli yritetty murtautua ja totesin vielä, että siellä pesuhuoneen ikkunallakin on vielä lasin sirpaleita, josta ne rosvot oli yrittäneet päästä sisälle. Ja hän pääsi sitten kyllä toisen kautta sisälle, kun ne mursi ne kalterit siitä verannalta. Mutta sen jälkeen mä menin maate ja mä nukuin kuin pikku lapsi ja enkä muistanut koko asiaa. Se hoitui ja päivittyi mun kohdallani tällä tavalla. Ja näin se on. No tosin siinä välillä on kyllä ehtinyt tapahtua mullakin yhtä sun toista. Oli sydäninfarkti, sitten oli ameba ja oli hepatiittia ja oli malaria ja yhtä ja toista. Ja oli hirvikolari tuossa valtatie kakkosella Huittista ja Kokemäen välillä, kun Rajalan Vilho ja Helvin kanssa heidän autollaan törmäsimme hirveen ja mulla meni rintalasta sitten sisälle. Kylkiluita poikki ja muillakin, mutta siitäkin selvittiin. Mun ei ole koskaan tullut mieleen, että mä niin kuin kiukuttelisin tai sanoisin Jumalalle, että miksi näin. Mutta mä uskon, että näillä kaikilla on ollut oma, sanoisin minun nähden, kasvattava vaikutus ja opettava, kun Jumalahan opettaa meitä eri tavalla. Me ollaan niin erilaisia ihmisiä. Ja sitten toisekseen on niin, että ilman tällaisia tilanteita me emme koskaan tapaisi niitä ihmisiä, joita saamme tavata, käytän sanan saamme tavata, ja joille voimme kertoa siitä, että Jeesus on Herra ja hän on pelastaja. Kun nämä Jobin kolme ystävää näkevät Jobin kaukaa, he näkevät, mutta he ei tunnista enää Jobia entiseksi Jobiksi, jollaisena he hänet terveenä hyvinvoimana muistivat. Ja kun ajattelee, että mies siinä tuhkassa istuu ja kaapii itseänsä ruukun sirpaleella, niin he 7 päivää istuvat ja itkevät. Itkevät Jobin kanssa. Se oli jotain sellaista rinnalla olemista. Se oli osanottoa, jota voi sanoa, se ei ole ihan tavanomaista eikä arkista. Mutta kun Job sitten sen jälkeen alkaa ihmettelemään, ja toteaa sitten, kun tämä tuska on yltänyt sitten siihen pisteeseen, että sanotaan, mennään yli kivun kestopisteen tai kuinka sen sanoisi. Sitten Job jo alkaa miettiä, että miksi mä ylipäätään olen syntynyt tähän maailmaan. Että parempi on, kun en olisi syntynyt ollenkaan. Ja parempi on, että olisin kuollut, kun saan kärsiä tätä, mitä mä nyt kärsin. Sen jälkeen sitten nämä Jobin ystävät edelleen, yrittävät antaa sellaisia neuvoja, joilla he voisivat niin kuin ojentaa ja rohkaista Jobia ja osoittaa Jumalan hyvyyttä ja rakkautta. Mutta siinä he ei onnistuneet, ikävä kyllä. Näin se joskus käy.
kun kipu on kova täällä sisällä, joku voi taputtaa olalle, sanoo, että kyllä se siitä kuule. Kyllä mä ymmärrän, miltä susta tuntuu, mutta se voi olla pelkkä klise, eikä tämä olalle taputtaja ollenkaan ymmärrä, mistä on kysymys. Voi sanoa, että kova oli tilanne, kun Reijo lähes 2 vuotta sitten siirtyi ajasta ikuisuuteen. Ja kun se tapahtui kaikki niin nopeasti, 12 vuorokautta sen jälkeen, kun lääkäri oli antanut diagnoosin hänen sairaudestaan, Reijo muutti ajasta ikuisuuteen. Ja aika erikoista, vielä viimeisellä päivänä Reijo, me ei oltu silloin Maritan kanssa läsnä, me oltiin lähdetty pois silloin päivällä. Reijo oli sanonut, että tänään on vielä taisteluita, mutta huomenna alkaa juhlat. Ja niin se tapahtui sitten lauantaita vasten yöllä, sitten Reijo nukkui pois ja siirtyi Jumalan lasten leipoon. Mutta ei siinä kaikki vielä. Kyllä me Maritan kanssa ja niin kuin muukin siinä läheiset, niin kyllä me melkoisessa sokissa oltiin. Ja suoritin sen viimeisen palveluksen Reijolle. Olin luvatessani näitä tehtäviä sanonut joillekin henkilöille, että jos minä en enää kykene, niin mä delegoin sen tehtävän Reijolle. Ja nämä henkilöt oli hyväksyneet sen tällä ehdolla. Mutta niinhän se kävi, että minä suoritin sen Reijolle ja sehän tuntuu aika epänormaalilta, että vanhemmat saattavat lapsensa hautaan. Jotkut, jotka ovat tätä kokeneet, tietävät, mikä on se kipu ja tuska, joka ei hellitä. Joku on sanonut, että se muuttaa muotoaan jonkin verran ja näin se varmaan on, mutta ei se mihinkään häivy. Job kävi pitkän keskustelun näiden 3 ystävän kanssa. Yksi toisensa jälkeen he yrittivät auttaa. Kyllä he varmaan parhaansa tekivät, mutta eivät onnistuneet siinä, kunnes tilanne eteni niin pitkälle, että Job sitten sen kaiken kiukuttelun ja tuskailun jälkeen sitten hän sanoi Herralle. Silloin Job vastasi Herralle: minä tiedän, että sinä voit kaiken, eikä mikään päätöksesi ole sinulle mahdotonta toteuttaa. Sitähän tässä samassa 42. luvun 5. jakeessa hän sanoi sitten: vain korvakuulolla olin sinusta kuullut, mutta nyt ovat silmäni nähneet sinut. Sen tähden perutan puheeni ja kadun tomussa ja tuhkassa. Oli tultu siihen vaiheeseen Jobin elämässä, jolloin Job tuli ymmärtämään, millainen Jumala todellisuudessa on. Ja että Jumalalle on kaikki mahdollista toteuttaa. Se, että me emme kovinkaan helposti päädy toteamaan tätä, niin kuin Job siinä päätyi omassa kohdallaan. Ja sitten hän sanoi siinä, että sen tähden minä peruutan puheeni ja kadun tomussa ja tuhkassa. Tomussa ja tuhkassa, siinä se oli Job ollut jo en tiedä kuinka kauan, Raamattu ei kerro sitä, mutta tilanne oli se, että nyt oli tultu sille päätepisteelle, jossa Jobille Jumalan rakkaus ja Jumalan hyvyys selkeytyi niin, että
Job sanoo, nyt minä käsitän. Korva kuulolta vain olemme, olen sinusta kuullut. Niin se on, että keskeneräisiä ollaan ja keskeneräisinä täältä lähdetään, mutta täydellisenä ja vanhurskautettuna Jeesuksen uhrikuoleman vuoksi, josta puhuu tämä seurakunnan juhla-ateria, jolle tämä tilaisuuden loppuvaiheessa te osallistumme. Merkillistä on sitten, mitä tapahtui sen jälkeen, kun Job oli niin sanotusti antautunut, tehnyt luovutuksen Jumalalle. Niin sitten täällä sitten 10. jakeessa täällä sanotaan näin. Kun Job rukoili ystäviensä puolesta, Herra käänsi Jobin kohtalon ja Herra antoi Jobille takaisin kaksin verroin kaikkea, mitä hänellä ennen oli ollut. Herra käänsi, kun Job rukoili ystäviensä puolesta. Tässä me näemme, mitä rukous saa aikaan. Ensinnäkin oli tapahtunut vallankumous Jobin sydämessä ja elämässä ja mielen maailmassa. Ja nyt kun hän rukoilee näiden ystäviensä puolesta, niin Jumala kääntää Jobin kohtalon. Voisi sanoa, silloin alkoi tulla siunausten sadetta Jobin elämään enemmän kuin sitä koskaan oli ollut. Sillä sitä tuli kaksin verroin hänelle kaikkea. Ja täällä loppujakeessa sitten luemme näin, että tämän jälkeen Job eli vielä 140 vuotta ja sai nähdä lapsensa ja lasten lapsensa lapset aina neljänteen polveen asti. Sitten Job kuoli vanhana ja elämästä kyllänsä saaneena. Kyllä Jumala antoi Jobille vielä elinvuosia, antoi iloa, oli lapsia, lastenlapsia, jälkeläisiä aina neljänteen polveen asti. Mutta sitten tämä, mikä tässä oli ihana, sitten Job kuoli vanhana ja elämästään kyllänsä saaneena. Näin ei ole kaikkien kohdalla. Jobin elämä oli varsin erikoinen ja siitä olisi hyvinkin paljon puhuttavaa, mutta siirrytään toiseen meille varsin tuttuun Raamatun henkilöön, ja hän on ei vähempää eikä enempää kuin kuningas Hiskia. Se löytyy toisen kuningasten kirjan 20. luvusta, ja tämä otsikko täällä on Hiskian sairaus ja Herran lupaus Hiskialle. Me nähdään jälleen tässä jotain, mitä Herra voi. Ensinnäkin luetaan pikkasen tätä tekstiä täältä ihan asiaselkeyden ja tarkkuuden vuoksi. Niihin aikoihin Hiskia sairastui ja oli kuolemaisillaan. Profeetta Jesaja Aamoksen poika tuli hänen luokseen ja sanoi hänelle, näin sanoo Herra, järjestä talosi asiat, sillä sinä kuolet, etkä enää parane. Oli pahan kolkko sanomaksi sairaalle. Ja kun profeetta, Jumalan mies tulee ja tuo tällaisen tiedonannon kuninkaalle, niin siinä kuningas olisi voinut suhtautua lähinnä kahdella eri tavalla. Olisi saanut tällaisen pois tai antanut pidättää tämän Jesajan, mutta kuningas olikin Jumalaa pelkääväinen mies ja tämä iski hänen niin kovasti tämä tieto, kun hän ajatteli sitten mennyttä elämää ja sitä, miten hän oli Jumalaa palvellut. Niin sitten luemme näin. Silloin Hiskia käänsi kasvonsa seinään päin ja rukoili Herraa sanoen, oi Herra, muista kuinka minä olen vaeltanut sinun edessäsi uskollisesti ja ehyellä sydämellä ja tehnyt sitä, mikä on hyvä sinun silmissäsi. Ja hän itki katkerasti. Se, että Hiskia olisi sokkeerantunut tai jäänyt täysin neuvottomaksi tai
kuoleman pelko olisi ottanut hänen niin vahvan otteen, ettei hän olisi kyennyt edes kääntymään Jumalan puoleen, mutta eipäs iski ja kääntyi seinään päin ja rukoilee Jumalaa ja itkee ja muistuttaa Jumalaa. Muista, kuinka minä olen ehyellä sydämellä ja uskollisesti edessäsi palvellut ja tehnyt hyvää sinun silmissäsi. Aika harvalla meistä taitaa olla tällaisia eväitä Jumalalle vietäväksi silloin, kun joku puun takaa tuleva yllättävä kielteinen asia meitä kohtaa. Mutta Hiskialla oli. Hiskia oli palvellut Jumalaa kyllä ehyellä sydämellä ja hän oli rehellinen mies. Ei hän esittänyt mitään, mikä ei olisi ollut totta. Turha Jumalalle on mitään korulauseita omasta elämästä kertoa ja yrittää puolustella. Mutta se, että hän esitti asiansa Jumalalle, aikaan sai varsin yllättävän tilanteen. Jesaja ei ollut vielä lähtenyt keskimmäiseltä esipihalta, kun hänelle tuli tämä Herran sana. Palaa takaisin ja sano Hiskialle, kansani hallitsijalle, näin sanoo Herra, isäsi Daavidin Jumala. Minä olen kuullut sinun rukouksesi ja nähnyt kyyneleesi. Minä parannan sinut ja kolmantena päivänä sinä voit mennä Herran temppeliin. Aika erikoinen tilanne. Jesaja, joka oli juuri vienyt Hiskialle kuolin sanoman, sinä kuolet etkä parane, ja oli sanonut, näin sanoo Herra, niin siellä temppeli esipihalla Jumala ottaakin sitten ohjat käteensä jälleen ja sanoo Jesajalle, palaa takaisin ja sanoo näin, että minä olen kuullut sun rukouksesi ja nähnyt sun itkus, minä parannan sinut. Nähdään, kun Jumalalla on varaa muuttaa mieltään. Ja hän tekee sen halutessaan. Hän tekee sen yksilön, kansojen, seurakunnan. Hän on suvereeni kaikki valtias, jolle kaikki on mahdollista. Siksi, että hän on pyhä Jumala, joka rakastaa luotujaan ja tahtoo, että hänen omansa voisivat hyvin. Ja se koskee minua ja sinua. Ei pelkästään Hiskia, ei pelkästään Jobia, ei pelkästään edesmenneitä pyhiä, vaan se on tänä päivänä niin ja aamen. Ja näin se tapahtuu. Ei mitään vähää, vaan 15 vuotta Jumala lisäsi Hiskialle sitä elinikää ja siinä tapahtui erilaisia asioita, joita Raamatusta voimme tutkia, mutta emme ajan voittamiseksi nyt palaa siihen, vaan siirrymme sitten meille tuttuun paikkaan täällä Luukkaan evankeliumissa. Sen 8. luvussa on väliotsikko Jeesus tyynnyttää myrskyn. Jeesus on herrojen herra ja kuningasten kuningas. Ja taivaallinen ylipappi, joka rukoilee meidän puolestamme, ettei meidän uskomme joutuisi hukkaan, ettemme kääntäisi selkäämme hänelle eikä Jumalalle. Ja se, että opetuslapset olivat Jeesuksen kanssa yhdessä samassa veneessä matkalle määrättyyn kohteeseen. Luetaan täältä pikku pätkä jälleen. Eräänä päivänä Jeesus astui opetuslastensa kanssa veneeseen ja sanoi heille, menkäämme järven toiselle rannalle, niin he lähtivät vesille. Heidän purjehtiessaan hän nukahti, mutta myrskytuuli syöksyi alas järvelle ja vene oli täyttymäisillä vedellä ja he olivat vaarassa. Silloin he menivät Jeesuksen luo ja herättivät hänet sanoen, mestari, mestari, me hukumme. Herättyään hän nuhteli tuulta ja veden aallokkoa
ne asettuivat ja tuli tyveen. Missä teidän uskonne on, hän kysyi. He olivat peloissaan ja puhelivat ihmetellen keskenään. Kuka tämä oikein on, kun hän käskee jopa tuulia ja vettä ja ne tottelevat häntä? Kun pelko yllätti opetuslapset ja he luulivat, että nyt hukutaan, kun vene täyttyy vedellä, se äkkinäinen myrsky oli heidät yllättänyt. Sanoi jälleen, tuli niin kuin puun takaa se myrsky, johon opetuslapset, osa heistä varsin tottuneita kalastajia ja vesillä liikkujia, niin se yllätti vaan heidät. Ei tämä uskon elämäkään ole sellaista, että kyllä tämä vanhalla tottumuksella menee. Kyllä me tarvitaan Herran voimaa ja apua ja varjelusta ja johdatusta ihan alusta loppuun asti. Toiset ajattelevat, että no kun on niin kauan uskossa ollut, kyllä se kaiken tietää ja on kaiken kokenut, mutta eipä hän olekaan vaan. Kyllä se on niin, että joskus vielä kuolin vuoteellakin joillakin epäusko tulee siihen vierelle ja kuiski, että ootkohan sä nyt kuitenkaan taivaskelpoinen ja yrittää vielä niin kuin riistää sen sydämessä olevan uskon kipinän. Ja sammuttaa sen liekin, mutta Jeesus on luonaan silloinkin, hän lastaan lohduttaa. Se, että Jeesus sanallaan tyynnytti myrskyn ja aallot ja että hän nukkui siinä veneessä ja opetuslapset on kauhuvaltaamina. Sen jälkeen opetuslapset alkaa kysellä, kukas tämä oikein on, joka tyynnyttää myrskyn ja aallot? Hän on Jeesus, meidän Herramme, joka kykenee meidänkin sisimmässämme olevan myrskyn tyynnyttämään. Ja tulee rauha, joka on yli ymmärrystä suurempi ja korkeampi. Se on nimeltään Jumalan rauha, jonka aikaan saa usko Jeesukseen. Niin kuin sanoin edellä, tässä on juhlahetki. Se on seurakunnan suurin ja arvokkain tapahtuma, kun me osallistumme Herran pyhälle ehtoolliselle, jonka Jeesus itse on asettanut omiaan varten. Luukas 22. Täällä väliotsikko ehtoollisen asettaminen. Jae 14. Kun hetki koitti, Jeesus asettui aterialle apostolit hänen kanssaan, kun hetki koitti. Tämä ilmaisu jo kertoo jostain. Se oli hetki koitti, kun Jeesus syntyi ihmiseksi Jumalan suunnitelmien mukaisesti ja antoi elämänsä ristillä meidän syntiemme tähden. Hän kantoi viattomassa ruumiissaan meidän syntimme ja sairautemme, niin kuin Raamatusta luemme. Siis tämä oli Jumalan aikataulussa suunniteltu hetki. Sitten hän sanoi heille, minä olen hartaasti halunnut syödä kanssanne tämän pääsiäisaterian ennen kärsimystäni. Sillä minä sanon teille, enää en syö pääsiäisateriaa ennen kuin se saa täyttymyksensä Jumalan valtakunnassa. Ennen en syö pääsiäisateriaa. Tässä Jeesus viittaa tulemiseensa ja siitä, että me olemme yhdessä eräänä päivänä siinä juhlapöydässä,
jossa ovat meitä ennen pois nukkuneet pyhät, jossa Jeesus itse on Herrana. Ja hän otti maljan, kiitti Jumala ja sanoi, ottakaa tämä ja jakakaa keskenänne. Otti maljan siis, joka on hänen verensä esikuva syntien anteeksi saamiseksi vuodatettu. Minä sanon teille tästä edes en juo viinipuun antia ennen kuin Jumalan valtakunta tulee. Sitten hän otti leivän, kiitti Jumalaa, mursi ja antoi heille sanoen, tämä on minun ruumiini, joka annetaan teidän edestänne. Tehkää tämä minun muistokseni. Me emme syö ja juo syntejämme anteeksi, vaan me osallistumme tähän juhlaateriaan, joka on muistoateria siitä, mitä Jeesus on tehnyt meidän edestämme. Aterian jälkeen hän samalla tavalla otti maljan, sanoi, tämä malja on uusiutunut veressäni ja vuodetaan teidän edestä. Mutta katsokaa, kavaltajani käsi on pöydällä niin kuin minunkin. Aika paljastava ja yllättävä tilanne se oli, kun Jeesus sanoi, katsokaa, kavaltajani käsi on pöydällä. Hän julkisti sen, mitä tulee tapahtumaan ja on tapahtumassa. Ja tähän jatkaa. Ihmisen poika tosin menee pois niin kuin on säädetty, mutta voi sitä ihmistä, joka hänet kavaltaa. Silloin opetuslapset alkoivat kysellä toisiltaan, kuka heistä olisi se, joka tämän tekee. Siinä syntyi varmaan semmoinen yllättävä, sanoisiko hässäkkä tilanne, ja opetuslapset alkaa kysellä toinen toisiltaan, että kukahan se on meistä, joka hänet kavaltaa. Siinä varmaan katteltiin toinen toisiaan vähän pitkillä silmillä niin sanotusti ja ajateltiin, että kuka se voisi olla. Mutta ei siinä vielä kaikki. Se seuraava jae on aika yllättävä. Opetuslasten kesken syntyi myös kiistaa siitä, ketä heistä olisi pidettävä suurimpana. Ajattelen, näin pian mieli alkaa risteillä ja siellä tulee ajatuksia, että kukahan meistä on se kavaltaja, mutta kuka meistä mahtaa olla se, joka meistä on suurin. Olihan siellä takana yhtä ja toista, kun he Jeesuksen matkassa olivat kulkeneet, nähneet ne ihmeet ja tunnusteot ja kun Jeesus oli valtuuttanut heidät niihin tehtäviin ja antanut siihen heille voiman, mutta ei vielä siinä määrin, mitä tapahtui sitten helluntaipäivänä, kun silloinkin opetuslapset olivat ymmällään, vaikka Jeesus oli ylös noussut kuolleista, ja kun hän heille ilmestyi, niin he olivat varsin epätietoista, miten tästä eteenpäin, kun tämä valtakunnan asia ei nyt edennykään niin kuin me olisimme sen toivoneet tai mitä me ajattelimme ja kuvittelimme, miten tämä valtakunta etenee. Olihan siellä jo välillä etsitty lähimpiä ministerin paikkoja sitten ja pestetty äiti sitten asialle, että nämä mun pojat saisi istua sun toisella puolella ja toisella puolella. Niillä olisi vähän valtaa enemmän. Siinä varmaan olisi sitten ollut sisäministerin salkku ja sitten ehkä valtiovarainministeri, jos näin mielikuvitusta käyttäisi, niin siinä valtakunnassa, mutta näinhän se ei ollutkaan. Mutta Jeesus oikas heitä siitä ja sanoi, että kansojen kuninkaat ja ruhtinat tällä tavalla menettelevät, mutta teidän keskuudessanne on se suuri, joka palvelee. Herra on kutsunut meidät palveluksen työhön, niin kuin täällä laulussakin laulettiin ja kuulimme laulun sanottajan ymmärtäneen sen, että palvelukseen Herra on meidät kutsunut ja se, mitä me voimme omalla palveluksellamme tehdä, sehän on vastarakkautta siitä, että hän on meitä ensin palvellut, etsinyt
Ei kukaan voi tulla Jeesuksen luo, ellei Jumala, taivaallinen isä, vedä häntä. Ja Jumalahan vetää ihmistä rakkauden eri muodoilla, koska hän tuntee, miten erilaisia me olemme ja mikä meihin itse kuhunkin parhaiten tehoaa. Sen tähden olkoon Jumalan rakkaus meidän kohdallamme sellainen, että se on sisäinen motivaatio, ei pakonomainen orja, että voi kun mun täytyy, vaan että minä saan. Saan tällaisenani kuulua Herralle, palvella häntä ja pyhittää elämäni hänen käyttöönsä, joka on minun puolestani kuollut ja verensä vuodattanut. Saakoon Herran armo ja rakkaus nostaa ja kantaa sinua, sisarini ja veljeni, niin kuin minuakin tällä elämän myrskyävällä merellä, ja tyynnyttää ne myrskyaallot oman suunnitelmansa ja tahtonsa mukaisesti. Aamen.